Mutta kertokaa, että millaista vapaaehtoistyö naisten linjalla on ihan käytännössä. Mitä tapahtuu teidän vuoron aikana? No siis käytännössä työ on sitä, että päivystys alkaa vaikka kello 16. Nyt vaikka mä puhun puhelinpäivystyksestä esimerkiksi. Ja sitten menee sinne toimistolle ja tavallaan menee sinne, siellä on oma huone, päivystyshuone, jossa on yksin sitten sen päivystyksen ajan, eli sen 4 tuntia. Ja sitten 4 aukeaa linjat ja sitten vaan odotellaan, että soiko puhelin vai ei. No ja millaisissa asioissa asiakkaat sitten ottavat yhteyttä naisten linjaan? Varmaan aika monenlaisissa, että osa varmasti käy läpi jotain niin kuin kauan sitten menneisyydessä tapahtuneita asioita. Ja ne on jostain syystä ehkä niin kuin noussut pinnalle, tai sitten on jotain akuutimpaa tilannetta, missä käydään läpi jotain esimerkiksi niin kuin käynnissä olevaa parisuhdetta tai erotilannetta tai muuta. Sitten voi olla myös läheisiä, jotka on huolissaan omista läheisistään ja sitten soittaa ja kysyy neuvoja. Ja että varmaan aika paljon osittain enemmän tämmöistä tunnetyöskentelyä, mutta sitten on myös ihan tämmöisiä soittoja, missä pyydetään jotain faktoja, jotain tietoja jostain niin kuin tahoja, mihin voi ottaa yhteyttä tai jotain tämän tyyppistä tai jotain ehkä jopa juridisia kysymyksiä, jotka sitten ohjataan helposti jonnekin niin kuin tavallaan toiselle kuin vapaaehtoiselle, joka osaa niihin vastata, mutta että aika monipuolisesti. Joo, samaa mieltä. Ja sitten tai niin kuin semmoinen tulee mieleen, että sitten vaikka jos on parisuhteessa ja soittaa ja pohtii, että onko tämä kaikki ok, niin sit myös usein tavallaan puhutaan tavallaan niistä väkivallan muodoista. Eli tietyllä lailla ei välttämättä niin kuin tunnisteta, että tämä on esimerkiksi henkistä väkivaltaa, mitä hän on sit kokenut siinä parisuhteessa. Ja sitten tietyllä lailla niin kuin hän vähän niin kuin herää siihen tilanteeseen, että tämä ei ole ollut missään nimessä ok, tämä miten häntä kohtaan on käyttäydytty. Niin on paljon myös semmoisia niin kuin havahtumistilanteita sit siellä niin kuin soittajan päässä, että okei, että en tiennytkään tätä, että tavallaan ehkä semmoista niin kuin tiedonsiirtoa. Tiedonsiirtoa, mutta myös ehkä just semmoinen, että sitten kun on tavallaan ikään kuin turvallinen anonyymi peili ja uskaltaa kertoa sinne, niin ehkä ne lähiomaiset ei välttämättä aina ole niitä parhaita ihmisiä sit näkemään niitä tilanteita kunnolla, niin myös se semmoinen peilaaminen tavallaan siinä, että se havahtuminen voi tulla, kun sanotaan, että tämä ei ole ok ja sua vastaan on niin kuin rikottu, niin se on ehkä ensimmäinen kerta, kun se sanotaan, niin se voi johtaa ikään kuin, tai toivon mukaan johtaa niin kuin positiiviseen etenemiseen siinä tilanteessa. Mikä on teidän mielestä sitten niin kuin tärkeintä kokijan kohtaamisessa ja kuuntelemisessa? Varmaan ainakin olen kantanut sydämissäni tuosta vapaaehtoiskoulutuksesta sitä niin kuin ajatusta siitä, että aina uskotaan ja aina niin kuin nähdään tavallaan, että ollaan niin kuin läsnä. No, mitä tämä vapaaehtoistyö naisten linjalla merkitsee teille? Haluatko aloittaa? Voin aloittaa. Se merkitsee paljon ja sit se mun mielestä ehkä muuttaa muotoaan, että nyt kun me ollaan muutama vuosi tätä tehty kummatkin sattumalta, niin että aluksi se oli jotenkin tosi latautunutta ja se niin kuin merkitsi tavallaan se niin kuin, yhä edelleen merkitsee paljon, mutta nyt mun mielestä siihen on tullut uusia sävyjä tavallaan, kun sä tiedät mitä sä teet ja se niin kuin jotenkin vie mukanaan ja siihen on ehkä helpompi myös sitoutua tosi pidemmäksikin aikaa, kun tavallaan se antaa enemmän ehkä kuin se tavallaan vie, kun siinä alussa joutuu skarppaa hirveästi ja kaikkea tällaista, niin sitten mä uskon, että on niin kuin, se merkitsee paljon, mutta että tämän niin kuin tekemisen myötä se myös niin kuin varmasti jää niin kuin pitkäksi aikaa mukaan ja merkitykselliseksi myös myöhemmin. Joo, erittäin paljon samaa mieltä kanssasi näistä asioista, mutta lisäisin ehkä vielä sen, että se merkityksellisyyden tunne ja se tulee mun mielestä ennen kaikkea siitä niin kuin tosi pienistä asioista. Ja se, että kuinka konkreettisesti se tulee ilmi siinä puhelussa tai chatissa tai vaikka nettikirjeessä, kuinka paljon se auttaa sitä henkilöä tavallaan, joka sitä apua pyytää. Että se ei vaadi hirveästi, jotta se toinen on todella kiitollinen saamastaan avusta. Mun mielestä siitä tulee tosi iso osa siitä merkityksellisyydestä. Ehdottomasti. Joo. Monella on varmaan sellainen mielikuva kuitenkin tästä vapaaehtoistyöstä, että se on kauhean raskasta. Niin onko se sitä?
Siis varmasti just alussa varmasti pohtii sitä ja itsekin pohdin, että minkälaista se sitten oikeasti on, jos siellä vaikka puhelimen päässä on nyt henkilö, joka on jotenkin jossain tavallaan tilassa ja mä en niin kuin ehkä pysty häntä auttamaan tai jotenkin on tosi vaikeaa, mutta sitten tavallaan niin kuin ajan kanssa, kun ymmärtää tietynlaisen kokonaisuuden ja sitten toisaalta sen niin kuin väkivallan, ehkä sen teeman ja sen tematiikan, että mistä kaikesta niin kuin tavallaan niin kuin asioista se koostuu, niin sitä pystyy niin kuin jotenkin sukeltaa niihin vähän niin kuin niihin ongelmiin ja semmoisiin niin kuin vaikeisiinkin tilanteisiin ihan eri tavalla, koska sä ymmärrät sen, että sä oot tavallaan asiantuntija siinä nyt. Sä pystyt auttaa, sä pystyt rauhoittamaan, että siitä tulee tavallaan niin kuin se voima. Et tietenkin, jos se vie niin kuin mukanaan sit sen toisen ihmisen se tietynlaisen niin kuin hätä ja ahdistus, niin sit hän ei varmasti niin kuin kykene sit niin kuin auttamaan. Et ehkä se just myös on siitä kiinni, että pystyy niin kuin kanavoimaan tavallaan sen. Kyllä, joo. Ja just siinä niin kuin pitää muistaa se, että tavallaan että se henkilö, joka siellä on siellä toisessa päässä, niin se voi olla niin kuin hän on voinut padota sitä vaikka 10 vuotta sisällään, että sä olet tavallaan se ensimmäinen kontakti, joka kuulee sen kaiken. Ja siinä vaiheessa, kun hän vihdoin niin kuin uskaltaa avata suunsa ja päästää ulos, niin usein hän vaan puhuu. Että tavallaan, että niin kuin Salla sanoi, niin kuuntelu on ehdottomasti niin kuin ehkä se tärkein ominaisuus, että antaa toiselle niin kuin sen tilan tietyllä lailla kertoa se tarina. No, millaiselle ihmiselle tällainen vapaaehtoistyö sopii teidän mielestänne? No, mun mielestä se sopii henkilölle, joka, jos miettii tämmöisiä ominaisuuksia, niin kuin empaattinen henkilö esimerkiksi, joka omaa jonkinlaista niin kuin tunneälykkyyttä ja semmoista, että osaa niin kuin asettua sen toisen ihmisen niin kuin nahkoihin tilanteessa kuin tilanteessa. No, millaisia terveisiä te lähettäisitte nyt ihmiselle, joka ehkä ruudun toisella puolella pohtii nyt, että lähtisinkö mukaan vapaaehtoiseksi naisten linjalle? No, ehdottomasti sanoisin, että jos yhtään pohtii, niin kannattaa lähteä, koska tosiaan niin kuin, tavallaan niin kuin hyvin matalalla kynnyksellä niin kuin tavallaan ilmoittautua esimerkiksi siihen koulutukseen. Sehän ei sido yhtään mihinkään ketään vielä. Ja sitten tavallaan sen koulutuksen jälkeen on niin kuin tavallaan tosi helppo omien aikataulujen mukaan sit tavallaan sopia niitä päivystysvuoroja. Ja jos nyt miettii vaikka, että puhelinpäivystys kestää sen 4 tuntia ja tekee esimerkiksi yhden sellaisen kuukaudessa, niin se ei sit niin kuin hirveästi vie sitä aikaa, vaikka tietenkin kaikki ovat kiireisiä ja on töitä ja opiskeluja ja muita menoja, mutta tietyllä lailla se aika, jonka se ottaa, niin sitten ei ole niin suuren suuri kuitenkaan.